Morjesta, morjesta, tervetuloa taas seuraavaan uutta videota. Meikäläinen osti tosiaan omakotitalon. Kauppojen yhteydessä mulle jäi autotallinnan tavaraa. Huomasin, että en ole kuvannut oikeastaan tämmöistä aloitusta tälle videolle. Eli tein talokaupat, sanoin tuolla tarjousta tehdessään, että jos aikaistaa suunnitelmaa, että pääsee nopeammin tekemään kaupat siitä, niin voi jättää jotakin tavaraa sinne talliin, että ei niin haittaa. No, talli jäi tavaraa ja talli ilmestyi lisää tavaraa. Ja no, sieltä löytyi kaikkea ihan järkevää. Tää on siis nyt kuvattu vähän jälkikäteen. Mä huomasin, että mä en kuvannut sitä aloitusta oikein tälle videolle. Näistäpä lähetään. Mutta hypätään vähän ajassa taaksepäin. Nyt sinne, kun menin tuonne talliin kauppojen jälkeen ensimmäisen kerran. Ja puuhaamaan, mitä kaikkea sieltä löytyy. Täällä on niinku ihan järkevää tavaraa, ihan siistinäköinen pöytä tossa, sohvaa, ilmeisesti joku sänky. Tulee joku lentokone, onks toi laminointikone, sit siinä on patjoja. Siinä on 6 tuolia. Mutta voitais ruveta käymään täällä läpi, että mitä kaikkea tätä rupee löytymään. Ja tekee vähän tilaa tuolle jetille ja laittaa tavaraa myyntiin. Koska mä en oikeesti tarvii tämmöstä kaikkea. Toi sohva ei oo yhtään mun makuu. Niinku siis ihan hieno sohva, mutta ei yhtään mun tyylinen. Tai tuon tyylinen, mikä tuonne sisälle tulee, tuo sisustus. Ja no, sitten taas. Mulla on omat huonekalut. Ja näin. Mä en tätä kaikkea mitenkään tule tarvitsemaan, mutta täällä on varmasti kaikkea jotain, mitä tullaan tarvitsemaan. Mutta mä rupean paukuttaa näitä tavaroita nyt torin myyntiin ja ruvetaan yhdessä katsoa, mitä kaikkea tätä löytyy. Tässä on vissiin jotain keittiötarvikkeita, lastoja ja muovit ja tuommoista. Tässä on jotain. Kaukosäädintä, taulua, kirjaa. Sipas paikallaan. Tuolla on lautasia. Ikea-lautasia. Näille mä tiedän itse asiassa, kuka ne haluaa niin suoraan siitä. Ne lähtee myyntiin. Mut joo. Täytyy varmaan hakea sisältä jätesäkki. Ja suoranaiset roskat suoraan sinne. Ja aarteet talteen. Mä sen verta kävin tässä autotallissa kaverin kanssa pyörähtämässä. Katsottiin vähän silleen, niin kuin, ei ole yhtään tongittuneita kaappeja tai muuta vielä, että mitä sieltä löytyy, mutta semmonen niin katsaus, että onpas täällä tavaraa. Ja kaveri tässä totesi sitten, että hän haluaa nuo Ikean lautaset. Ja sitten täällä oli yksi käsilaukku, minkä hän haluaa. Niin näistähän myös sovittiin jo kaupat. Mä tyhjennän tän käsilaukun, mitä kaikkea täällä on. Tuossa on varataan paketteja, apteekin pussi. Sitten täällä on lankoja. Inka haluaa varmaan nämä langat. Otetaan nämä yhteen kasaan, nämä langat sitten täältä. Tuossa on lankaa ja puikkoja tuolla. Täältä löytyy lisää. Sitten on joku puimiviritys, aloitettu puikkohässäkkä. Ihan selkkää roskaa. Otetaan näille vaikka tohon tommonen kohta, mihinkä niitä ruvetaan. Joku muistilappu, en rupea kattelemaan niitä, ne lähtee suoraan roskaa. Jotkut kuulokkeet, onko minkään merkkiset? Ei niin merkkiset, että rupeaisin säästämään jonkun nappikuulokkeita. Roskaa. Joku meikkattu, roskaa. Nenäliinoja, muumin nenäliinoja.
Mäkin mä heitän roskiin. Tää on papereita. Mä en rupea kenenkään papereita kattelemaan läpi, että mitä niissä on. Kumi. Ei siis kortsu vaikka. Olikin käsilaukussa vaan ihan oikein pyyhekumi. Lyijykynää. Joku roska. No niin, mulla on nyt pläninä täällä sellainen, että kaveri tulee tosiaan hakemaan noi lautaset ja sitten tuon käsilaaku. Niillä sovittiin yhteishinta 15 euroa. Ei oo paha. Sitten täällä on tämmönen sänky. Ei oo mikään varmaan aito rokoko tai mikään tällainen, mutta jalkopääty on ainakin vielä paketissa. Ihan siistikuntoisen oloinen. Ja no, katsotaan hierotaanko siitä kauppoja. Siitä se vähän kiinnostui. En tiedä oikein mitä tuolla pyytäisi, kun ei toi mikään aito varmastikaan ole. Ja mulle on oikeastaan tärkeintä, että mä saan tilaa tänne. Sitten mä en rupea ihan kaikkea kuvaamaan mitä täällä on. Jos jotain hienoja löytyy ja tulee, niin tietenkin ne. Ja voidaan käydä sitten läpi, niin kuin, mitä kaikkea täältä sitten loppupeleissä löytyy. Ja jos jotain niin kuin, hassua hauskaa, niin joo. Mutta täällä on niin järkyttävä määrä tätä tavaraa, että mä käyn tätä vähän sille off-camera timelapsella läpi. Ja tänne mä otin sitten yhden hyllyn, mihin mä rupean keräämään niin autotalliin jäävää tavaraa. Ja tuolla on yksi pahvilaatikko, mihinkä tulee tänne talliin jäävää. Tai siis niin kuin, mihin menee tuonne sisälle tulevaa tavaraa. No nyt tuli löytö ja oli tämmöisessä Guessin hienossa pussissa. Tuommoinen Guessin laukku. Näyttäisi olevan ihan, voisi sanoa, että virheetön. Olisiko jopa uusi. Ja siihen käyttämätön tuommoinen olkahihna. Sekin vielä pussissa. Niin nyt taisi tulla ensimmäinen tili. Ei huono löytö. Ei tosiaan huono löytö. Katsotaan, että minkä arvoinen tuommoinen laukku on. Ja katsotaan, että jääkö se omaan käyttöön vai meneekö se. Meneekö se myynti? No niin, nyt on saatu vähän käytyä tätä läpi. Rupee olemaan jo yksetessäkin ulkona. Ihan täyttä guraa. Ei oikein mitään ihmeellistä. Sitten on jotain papereita ja muuta. Tossa on tuonne omaan kasaan. Se on jotain jatkojohtoa ja sitten löysin tämmösiä akuankkapyyhkeitä pari kappaletta, ne oli jo lähti käyttämättömiltä ja siisteiltä. Jotain tämmösiä pesupalloja, niinku kuivurin tämmösiä palloja, pukupussia, jotain, täytyy katsoa niitä myöhemmin. Ihan mitä hirveitä huikeita löytöjä ei ole tullut vielä, mutta on täällä jotain. Muutamia koruja, voidaan niitä katsoa. Mä tänne tosiaan kerännyt jotain työkaluja, break-liiniä ja sit otin tommoista pöytäliinaa, tosta pahakangaspöytäliinaa. Korurasia, täytyy ne käydä läpi. Työkalua, jotain pesuaineita, mitkä näytti vielä ihan hyviltä. Jotain sellaista. Paras löytö tuo Guessin laukku tähän mennessä. Mut homma jatkuu. Onhan täällä tämän romua. Aika paljon lähtee kyllä roskiin. Siihen on tehnyt vähän istumapaikkaa. Nyt on joku laukkukassa seuraavana. Täällä on Migant. Ei sano mitään. Onko minkään merkkinen? Donny. Joku tommonen. Ei näistä ymmärrä. Joku tommonen. Aika paljon tämmöstä kirpparirompettahan täällä on. Sittenhän täältä on tietenkin löytynyt pikkusen rahaa. Täällä on euroja ja jotain Afrikan rahaa ja tuollaista. Täällä oli tämmönen kolikko.
Kippo, niin mä kerään kaikki sinne ja mä käyn ne rahat sitten erikseen läpi, mitä kaikkea sieltä löytyy. Myös joku semmoinen erikoinen lappikolikko löytyy. Täytyy sitä katsoa, että onko sillä mitään arvoa. Kamokin tuli auttamaan tänne autotallin kanssa. Mulla on täällä ihan hyvin homma edennyt taas. Tuolla oli tommonen niin kuin kaappi. Tuossa oli tommonen kaappi, niin mä tein sinne tilaa. Siellä on nyt tyhjiä moppeja, jotain askartelutarvikkeita ja sitten oli jotain putkia ja tommosta mä en oikein tiennyt, että mikä niiden funktio on. Ja sitten jotain tämmöstä, niin kuin mikä saattaa tulla hyödylliseksi jossakin. Tiedä, minä jätin tänne. Rankasti heitin romua tuonne roskakasaan ja nyt kun mulla on vähän kaappitilaa mihinkä laittaa tavaraa, niin mä voisin siirtää semmoista järkevää tai myytävää tavaraa tänne kaappiin ja saada sitten tänne keskelle vähän tilaa. Näitä romuja ilmestyy tori.fi tosiaan myyntiin ja voi laittaa jotain vienkirpparille ja tälleen. Jotain DVD:tä ja pelejä täällä oli ja muun muassa Flight Simulator vuodelta 1998 on aika kova. Joo, me ollaan teitu ikinä pelattua, niin varmaan oven etäjä telkkari, kun tuossa tietokoneessakaan enää koko CD-asemaa, mutta pidetään tallessa. Tuo voi olla hitti. Mut joo, täällä on kaikennäköistä DVD-tä ja Blu-rayta, niin mä katson, että näissä on levyt paikallaan ja no tuo on kyllä niin kuraa, että sitä ei kato kukaan. Mut joo. Ottaa vähän talteen näitä ja katsoa, että pystyykö näitä jotakin haluaako katsoa itse vai saako näistä jostakin jonkun euron revittyä. Täällä on Xbox-pelejä ja Madagaskari esimerkiksi tuossa. Levy on paikallaan ja muuten pinoa. Äsken löysin muutama Roope-sedän tuolta ja mitä Akuankka-lehtiä, vanhoja sarjaseksistä. Ja nyt tuli tämmönen muovipussi, missä on kaiken maailman akuankkaa ja muuta. Mä vaikka tää faija on näistä innoissaan. Niin, tuo voidaan tehdä lahjoituksena vaikka sinne suuntaan. Faija on tosiaan kerännyt kaikki akuankan taakse taskukirjat alusta lähtien tähän päivään. Ja siis nyt tuli löytö! Mihin se meni? Täällä! Muistaako kukaan tätä? Tää oli kova peli. Tää oli kova peli. Ja toinen löytyy rinnastettavissa, niin James Bond-musiikkia. Hehe, nää on kovat. Nää lähtee tuonne säilytykseen ehdottomasti. Jonkin verran on noita levyjä tuohon kertynyt pelejä ja noita. Sitten on kirjoja. Inka on kova lukemaan, niin kerätään kirjat tuohon kanssa. Ja katsotaan, että mitä muuta niihin keksitään. Ja Pandoran levy löytyi kanssa. Mut joo, siinäpä ne suurimmat löydöt tähän mennessä. Paljon lähtee levyjä roskiin ja sitten oli semmosia levyjä, mitkä oli tuhottava. No niin, nyt löydettiin ensimmäisiä puhelimia. Siellä otetaan puhelimen kuoria. Onko siellä? Siellä on puhelin ainakin välissä. Microsoft. Lähteekö päälle? Mistä sen pitäisi lähteä? Ei lähde päälle. Onko kuoressa mitään? Ei ole mitään. Mikäs tuolla? Jumalauta! Rahaa! Onko ihan 20? Oh. Sieltä löytyy ensimmäinen iso raha. Tai no iso raha, mutta niinku oikeeta rahaa. Onks täällä muuta? Onks tuolla vielä joku puhelin? Siellä on joku Samsungi. Aika hieno tuo tausta nämmössä. Mikä tää S3 tää on? Ei varmaan lähde päälle. Voitais kokeilla semmonen täällä varmaan näitä puhelimia sitten. Ja varsinkin jos näitä löytyy enemmän, niin ottaa semmonen. Kokeillaan, että saadaanko nyt jotain toimimaan. Jos niistä nyt jotain tietoja löytää, niin nollataan ne sitten tietenkin, mutta muut. En tiedä, käydä tätä läpi, mitä täältä muuta löytyy. Mikä toi?
Tigerin aita timantti. Sitten löydettiin uusi vlogikamera täältä. Canoni. Ei varmaan lähde tulille tämäkään. Ei, akku tyhjä ainakin. Katsotaas. Ei ole muistikorttia, mutta akku on paikallaan. Voisin kokeilla sanoa, kun tuokin tulille. Mä en tätä tämmöstä asioiden läpi, tai niinku romujen läpikäyntiä rupeaa hirveästi kuvailemaan, kun täällä saattaa olla henkilötietoja ja mä en näitä lue, mä heitän heti kun on jotain paperia, niin roskiin. Ja sitten jos jotain mielenkiintoista löytyy, niin niitä katsotaan yhdessä. Saranoita, joku lakki, mä tipus siitä. Saranoita ja joku lakki. Ja tommoset joulukellot ja jälleen kerran yksi valosarja. Näitä on ihan hirveesti. Nyt tuossa toisella puolella tallia rupesin kaappia tonkimaan. Ja sieltä löytin tommoset kaiuttimien telineet. Ja nuo kaiuttimet tuli vastaan jossain täällä muualla. Ja pari pyöräilykypärää mä heitin pois. Ruuimeissa, ne tulee aina tarpeen. Sitten oli pari tommoista RC-ohjainta. Ja tuolla on tommonen RC-lentokone. Cessna Kyshon sarja. Siihen mä löysin. Tuohon lentokoneeseen mä löysin jo käyttöohjeet. Ja en tiedä, se saattaa vaikka toimiakin. Sitten näitä reppuja on ihan hirveesti. Kaikki kannattaa käydä ne läpi. Täällä on joku valosarja, niitä valosarjojakin on täällä ihan hirveesti. Mut sit katsoin tästä, että asuttiinko Jack Budge? Siinä meillä on 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140 euroa. Ei huono. Täällä on joku läppäri. Tääks siis läppäri laatikko? On se varmaan läppäri. Oho, se onkin paina. Katsotaas tätä. Otas ensin mitä tuolla on. Joo, siellä on jotain. Kyllä siellä läppäri on. Näyttää kyllä aika iankauhtiselle ja IBM:n ThinkPadille. Ja sit siellä on joku Lenovo siellä alla. Oho, se rupeaa väsyä painamaan. Ei jaksa enempää tonkia tältä päivää. Jatkupi huomenna, mä saan kaveria sinne jeesaamaan. Niin katsotaan noita kamoja sitten huomenna lisää. Tähän mennessä löytöjä, käteistä rahaa 169 euroa ja jotain muita rahoja. Täällä on vaikka mitä. Mä laitoin ne eurotkin tänne, mitä tuolta on löytynyt. Ja sitten tommonen Lapin erämaakolikko. Nopeasti tämmönen Lapin erämaakolikko. Katoin, että tällä olisi hintaa semmoinen 19 euroa. Tai jossain kohtaa ollut 38 euroa myynnissä, mutta nyt tämä 19 euroa on tarjouksessa. Sitten on tommonen Nomination koru. Jotain muita koruja. Ja sitten löytyi ihan kultaa. Korurasia, siellä on vaikka mitään. Onen kello, Kalevala-koru. Tuolla oli joku koru. Sitten on pari muuta korua. Mä katon noitten noin hinnat ja millä niitä saadaan kaupaksi. Eiköhän me tuosta vähän remppa-rahaa saada takaisin, taikka servolettirahaa tai mitä rahaa se sitten onkaan. Mut metsi heittää kyllä nyt kamon kanssa pienen lenkin vielä pihalla ja sitten unta kuuppaa, jatketaan huomenna. Ja nyt aika hyppy pikkusen eteenpäin. En ihan kaikkea ruvennut kuvailemaan tuolla Tallinn Penkomista.
se on niin sitä samaa, tavaraa, ei mitään erikoista, sitten löytyy jotain löytöjä, katsotaan ne löydöt erikseen. Ja nyt rupeaa olemaan transitti tän kaatopaikkakuormaa, se pitäisi käydä viemässä ja sitten voitaisiin katsoa niitä löytöjä, jota mä oon heittänyt jo torin myyntiinkin. Tänne terassillehan tosiaan tänne jäi kanssa kaikki kaasugrillit, tällaiset kalusteet. Mulla on oma ihan kiva semmonen kulmasohva, sen mä tuon tänne ja katsoo sitten, että mitä kaikkea tätä hävittää. Ainakin nuo kolme tuolia on tuosta lähdössä. Elikkäs näin. Taas valot päällä. Joo, tossa on nyt mun omia tavaroita tuossa keskellä. Jotain jää itelleen ja siitä jotain lähtee vielä myyntiin. Mutta tää oli aivan täynnä. Tässä meni semmonen niinku kulkureitti vaan tuolla reunoja pitki. Muuten oli aivan hirveästi tavaraa. Täältä on yksi pakettiautollinen nyt lähtenyt jo niinku kaatopaikalle. Jotain tavaraa on pikkusen jo myynyt. Ihan jotain löytöjäkin oli ja ihan käteistä rahaakin löysin täältä. Ja tässä on vielä myyntiin menossa olevaa tavaraa jonkin verran. Sohvaa ja pöytää ja kuohengen tuolit tuossa ja tuommoinen sohvapöytä. Ja, no, näette mitä kaikkea täällä on ollut, niin siellä toiselta videolta sitten. Täällä oli ihan voi sanoa, että raha-arvostakin löytyy tavaraa oli. Mutta tämmönen tilanne täällä. Me lähdetään kohta käymään Ikeassa ja viettää meitsin synttäreitä. Muista tilata kanava, koska siellä on se 1000 euron peliläppäri arvonta, kun saadaan se 35 tonnia täyteen. Ja pikkuarvontoja sitten siinä välimatkalla. Kiitos, tosiaan 11 000 on nyt saatu täyteen ja hieno homma. Siitä se lähtee. Täällä taas autotallia perkaamassa ja tosiaan semmoinen laverisänky saatiin menemään tosta, niin saatiin pikkusen lisätilaa tänne. Nyt heitin tuommoisen sohvan myyntiin, laitoin sille 3500 hinnaksi, mutta näkemykseen hinnasta saa toki esittää. Se on tosi hyvä kuntoinen, tosi siisti, hyvä istua, mutta ei oikein sovi tyyliin meillä. Täältä löytyy tämmöset kaiuttimet, Kentro Audio, ei niinku sano, ei merkkinä, ei yhtään mitään. Täytyy vähän kurkata, että onko näillä mitään arvoa vai, onko ne jotkut vitosen kaiuttimet. Tuommoiset, niitä oli 2 kappaletta, nopeasti googlailin, niin Centro Audio, se oli näköjään C-llä eikä G-llä, niin kaiuttimia oli kuitenkin 129 euroon, niin mä pistän näille vaikka 50 pari. Come on! Mikä meininki? Rupeeko ärsyttämään, kun ollaan jo taas pitkään aikaa ollut tallissa? Tässä Kamo hyppäsi niin kuin mua jalkaa vasten, istun tämmöisellä tuolilla. Mä vähän heilahin ja sit tulin kattoo niinku vähän sivusilmana näkyy, ei ehkä kameralla näy. Mutta että mikä täällä on? Haha! Piilopulla! Piilopulla! Oh yeah! No joo. Piilopulla. Sitä on ilmeisesti vähän juopoteltu samalla kun oot tallissa vietetty aikaa. Ei siinä mitään. Noin, nyt on tuolitkin transiitin kyyissä. Löytyi niillekin ostaja ja ei muuta kuin käydään heittämään ne samalla kun käydään tuossa kylällä pyörähtämässä. Vienyt nyt samalla. Tälle pääsee helpommin tavarasta eroon, kun lupaa niille toimitusmaksua vastaan. Tältähän täällä tallissa näyttää nytten 23.10. On vielä löytöjä tutkimatta, laittamatta myyntiin. Aika hyvin on saanut tavaraa myytyä. Täällä olisi muun muassa viinikaappi vielä myyntiin menossa. Sitten on joku tommonen H2O Mob Ultra. Sitten on yksi vessanpönttö. En tiedä onko ehjä vai rikki. Varmaan näyttäisi aika uudelta. Tai niinku siis käyttämättömälle. Tuossa on kaikkea sekalaista kirppistavaraa. Täällä on tämmönen Kyshon RC-lentokone. Sitten on kasa suksia.
on kaiken näköistä. 3 oli tuossa ja tuossa on vielä pari satsia niitä. Ja mä tällin paljasti oma niin kuin aikaisemmin jo. Sitten on tommonen oksasaha tai mikä toi. Täältä löytyi muun muassa tämmönen riisinkeitin. Tosi komea kuusen jalka. Sitten on tämmösiä, no toi on mun oma reppu. Mutta tämmösiä ThinkPad läppärireppuja, näitä oli pari kappaletta. Nää vaikuttais ihan tosi kätevälle, jos tämmösille on käyttöä. Mutta nyt on aika paljon tätä järjestelyhommaa ja sitten täällä on näitä tyhjiä pahvilaatikoita, mitä mulla on kotona ollut. On säästänyt, että jos haluaa myyä romuja, niin on säästänyt ne laatikot, mutta enpähän mie rupee mitään noista myymään. Ja jos niin myysinkin, niin ehkä mä voin myyä ne ilman pahvilaatikkoa. Sisälle omaan käyttöön jää muun muassa tämmönen kissamallinen. Siis on kissa vähän niinku tuossa päädyssä. Tämmönen kenkätiline. Sitten siellä oli pahvilaatikollinen laseja. Ne oli tosi hyvin pakattu ja oli jotain ihan kristallilaseja. Sitten on perustuoppeja tai tämmösiä matkamuistijuttuja. Ja. Siis kaiken näköistä tämmöstä ihan järkevää. Nää on vielä läpikäynnissä. Läpikäynnissä tuollakin jotain Iittala, onko toi jälkiruokaviinilasi, onpa älsyttävä sanoa. Pysyppä siellä. Mutta nää on vielä läpikäynnissä. Tuommoinen hylly jäi omaan käyttöön. Ikea on tuommoinen peili. Se on nyt, tässä on toi peiliosa. Se on tuommoinen niinku taso alhaalla ja sitten peili tuohon ylös. Semmonen on tuossa, odottaa myyntiä. Tämmöset jotkut, mitkä hemmetin kasellin sarvet. Semmoset löytyi sieltä. Täytyy selvittää, onko niillä mitään arvoa. Täällä on tämmönen maalausprojekti vähän kesken täällä makkarissa. Vettiin tuo siniseksi, oli valkoinen. Näistä tulee harmaat. Mutta täällä makkarissa on tämmönen valkoinen vitriini, mikä oli tuolla autotallissa. Se jäi omaan käyttöön, mutta todennäköisesti se lähtee nyt myyntiin. Takaterassillahan on tosiaan, tänne jäi tämmönen kalusto. Plus sitten tuo sohva, mikä on tuolla pahvikasa alla. Ja tämmönen kalusto jäi tänne, nää jää omaan käyttöön. Sitten oli ne pari tuolia, mitkä oli tässä. Ne mä oon jo kerinnyt myymään. Tuo keittiölamppu oli autotallissa, mutta tää me vaihdetaan, tuo pikkusen rikki toi pääty. Se kyllä saisi ehkä käännetty jo suoraan, mutta se on kupurikki. Kyllä me halutaan, että keittiössä on hieno ehjä valo. Plus meillä on aika selkeä visio, mitä siihen laitetaan. Täällä me lasikaapissa, niin tällaisia löytyi tällaisia Iittalan karhutuoppeja. Näitä löytyi 4 kappaletta. Onkin tossa. Nyt näytti olevan alennusmyynnissä 18 €, normaali hinta 36 vai 38 €. Tällainen oli siellä kanssa. Meillä oli joskus lapsuuden kodissa oli näitä. Tää Iittalan kanssa. Mutta vähän semmonen, että harmitti, että kun ei niitä enää oo, kun ne tuli hävitettyä, niin sain yhden itselleni. Siinä on kaikki raha, mikä on löytynyt sieltä autotallista. Siellä on euroja, muun muassa semmonen 170-180 €. Todennäköisesti autotallin paras löytö on tässä. Sieltä löytyy 11 timantilla, jossa keskellä on sinisafiiri, kumpi siinä on, kumpi tässä lukee. Mä en tiedä, onko jafiiriä olemassakaan, mutta kuitenkin sellainen koru,
0,12 karaattia ja 14 karaatin valkokultaketjulla. Tuota eilen kultajousesta kävin kysymässä, että mikä tämä arvo voisi olla. Sillä epäilin, että 600-800 euroa olisi niin kuin apaa tämmöisen hinta. Tämä käy vielä jossain panttilainaamassa tai jossain, mikä voi tarkistaa sitten niin kuin tarkemmin niin kuin tuon korun. Niin siihen kysymässä hinnan ja sitten vaikka ostasivat. Nyt ettei tästä videosta tuu ihan järkyttävän pitkä, koska nyt jo ollaan jo melkein puolessa tunnissa. Mä kerron tähän väliin, paljonko on myyty tavaraa, mitä on myyty, mitä niistä on saatu rahaa. Ja katsotaan seuraavassa osassa sitten esimerkiksi tuo timanttikorun kohtaloa, että paljonko sille annetaan arvioksi ja paljonko mä saan siitä. Ja tämä on yhteissumma. Paljonko tästä autotallista on tienattu rahaa ja mitä kaikkea sieltä on löytynyt, mitä siitä on myyty. Katsotaan nyt summat ja sitten jatketaan seuraavassa videossa. Mä jatkan tuon autotallin perkaamista ja toinen video tulee sitten jossain kohtaa myöhemmin. Mulla on täällä summat ylhäällä, mitä kaikkea on tullut. Elikkä se laukku ja Ikean lautaset, 15 euroa. Yhden bussilakana setin myin eurolla. Koristetyynyjä myin 4 eurolla. Miniskeitin myin 5 eurolla. Tyynyjä semmoisen pienen taljan myin 5 eurolla. Se jonkun lasta myin eurolla, yhden saippuapullon myin eurolla, siivilän eurolla, kaukoputken 40 eurolla. Se ei muuten varmaan näkynyt tässä videolla, mutta siellä oli semmoinen halpa kaukoputki. Laverisängy myin 40 eurolla. Se meni aika halvalla, mun on pakko myyntää se, mutta sain sen nopeasti pois jaloista ja sehän on tärkeintä. Rahaa sieltä löytyi tosiaan se noin 179 euroa. Tästä itse asiassa täytyisi vähän, se on yli 180 euroa, mitä sieltä löytyy. Sen näyttävän näköisen rokokoon sängyn myin 100 eurolla. Ja täytyy sanoa, että se meni halvalla. Okei, joo, se on käytetty sänky ja näin, mutta se meni halvalla. Hopihallista uusi vastaava. Normaali hinnalla 1500, tällä hetkellä alennuksessa noin tonnilla. Mutta käytetty sänky, niin se on ihan ok raha mun mielestä. Plus sitten se meni kaverille, se meni hyvään tarkoitukseen, sovittiin, että se myy mulle sitten jotain halvalla joskus. Kaksi tuolia terassilta, ne rottinkituolit mä myin 15 euroa. Rokoko sohva sen ruskeen 250 euroa. Sitten sen sohvapöydän, siitä oli näköjään lastenlyvy vähän halki sieltä pohjasta, niin sen mä myin satasella ja ne kuusi tuolia meni vielä kympillä tuohon vähän matkan päähän kotiin toimituksella. Siinä on tähän asti myydyt tavarat. Ja tavaraahan on tietysti, kun mä heitän kirpparille tuosta osan ja sitten kun saan noita kaikkia toriin myyntiin, niin siinä on sitten kuitenkin vielä rahaa tulossa niistäkin. Ja tietenkin jos laskee jotain käyttöarvoa, niin kuin tuolla on se vitriini ollut meillä omassa käytössä ja se varmaan menee myyntiin jollain noin 100 sellaisella 50. Katsotaan sille joku järkihinta, että mitä semmoinen on maksanut. Noi tuopit, sitten on se juhlaraha, sitten on sitä kultaa on vielä pikkusen tuossa. Koruja on jonkin verran, Inkalle meni jotain koruja tuosta käyttöä. Onhan tuossa rompetta mitä on jäänyt omaan käyttöön. Mutta mä voisin kokososassa sitten vähän arvioida, että mikä se kokonaissumma on. Mutta tämmönen tähän mennessä. Kiitos, että katsoit. Muista napata kanava tilaukseen, sillä 35 000 tilaajan kohdalla arvotaan 1000 euron peliläppäri. Ja onhan tässä ihan mielenkiintoista videoa tulossa muuten niin. Heitä videolle peukku, nappa kommenttia alas ja jos jotain näit autotallissa, mikä sua kiinnostaa ostaa, niin pistäpä viesti. Me palataan seuraavassa videoissa. Se otan myös somet haltuun, Instagramit, TikTokit ja Facebookit löytyy nimellä Sonan. Ei muuta kuin seuraaviin videoihin. Moi!